Nyt me ollaan oikeesti siinä aidossa Intiassa. Ai, että olit teet meihin, ei perkele. Niin, mä tullaan Sain kanssa tänne sitten. Niin. Aamulla ja... Mulla oli lähellä, kun olin Mutta vielä paikallisesti tavoin välillä. Mä tulin siellä vähän jo. Elikkä tässä niinku on tarkoitus niinku lähettää tää raketti taivaaseen ja... Joo, tässä ylöspäin. Mennään ihan suoraan ylös. No niin, nyt se lähtee ja... 3, 2, 1, nyt! Aijuu! Ei vitsi, mäkin haluun tommosen. Mäkin tulee. Näytä sitä vielä. Se loppuu toimimasta satana heti, kun perkele. Hik!